No niin, sitten ollaan täällä Seo-asemalla. Tuossa on Seon asema, siellä on Seon baarikin löytyy. Ja nyt mennään sitten taas pulloja palauttelemaan. Pullon palautus 22. Ja sieltä tulee kulkkari. Niin katsotaan, että millainen sale täällä on. Ja tuolla takaa on sitten K-kauppa. Että katsotaan, mitkä on meiningit. Että siirrykäämme tuohon päin. Mulla ei nyt ole paljon pulloja tässä, kun mä oon tuossa maasta löytänyt parit ja tommottiin, mutta semmonen pullon palautus 2020. Katsotaan. No niin. Sinne pistetään noita yksilöitä nyt sitten menemään. Tässä ne sitten näköjään olikin, että ei paljoa tullut. Näin täällä nauvossa.